Tervetuloa uuden videon pariin. Uusi päivä, auringonpaiste, puut niin kuin hengittelee lunta pois pinnoiltaan. Mä sain ton avannon kannen ylös kaivettua lumen alta ja sitten se oli jäätynyt tietysti kiinni siihen järven pintaan ja sitten mä sain sen sieltä ylös. Joten vaikuttaa siltä, että mä teen tohon avantoon nyt veteen aukon. No niin, siinä on tietysti paljon ohuempi se kerros nyt, kun siinä on ollut jo aukon. On aika helppo varmaan siihen saa. Niistä jos mä haluan, mä voin mennä. Avannon avaus onnistui ja sauna lämpenee. Jos sais vielä tän kiuasveden, niin mä sain sieltä avannostakin vettä. Ilenisiköhän tää tässä? Me kokeillaan. Ehkä puolen tunnin päästä. Kello on jotain 6 tai varmaan enemmänkin. Joo, kohta 7. Saunaan pääsee kohta. Mä aion tehdä nyt sellaisen, koska on se hyvä, että mä harjaan hiukset. Kun mä oon harjannut hiukset, mä menen suoraan avantoon. Mun tavoite on siinä avannossa, että mä kastaudun kehon, käyn siellä kaulaa asti suunnilleen ja sit tuun vaan pois. Ja sit meidän sauna lämmittelee. Musta tuntuu, että se olisi hyvä tavoite. Sit sitä ei tarvi odottaa niin kauan tai sille jännittää. Saunassa on joku 60 astetta. Se ei ole niin ideaali, milloin niin olisi ehkä hyvä, mutta toisaalta sit, kun tulee avannosta, niin sitten veikkaan, että se on jopa ihan hyvä, että se ei ole niin kuuma, että sitten lämmittää silleen vähän hitaammin mun kehon taas. Mulla on nyt tää kamerakin tässä saunassa, että tää kamerakin kuivuu, niin nyt mä pystyn liikuttaa varpaita. Mä oon nyt ollut hetken tässä istunut saunassa. Mä en uskaltanut liikuttaa mun varpaita, kun ne tuntui niin kylmiltä. Ja sit mulla tippui kenkäni, lumi sillä osui mun varpaisiin ja mä ajattelin, että jos se niinku jäädyttää mun varpaitaa, niin sit mä toin ne tänne saunaan lämpimään ja laitoin pyyhkeen siihen tähän päälle. Ei niitä varmaan nyt näy mun jalkojen päällä. Ja sit nyt mä aloin vähän liikuttaa mun varpaita. Mä koitin hengittää lämmintä ilmaa varpaisiin ja kylmää ja varpaisiin. Mut mä en oikein tiennyt, että pitäisikö mun mennä sinne avantoon niin kun voiko mä mennä sillä niin kuin ilman niitä portaita sinne. Totta kai pitäisi mennä ilman portaita, eihän ne mahu edes siitä jäästä, jos se on silleen. Mut sit jos mä niin kuin pääsisin ylös tai silleen, että mitäs ihmettä. Kun mä en tiedä, ehkä siellä olisi ollut alla ne portaat silleen, sen laiturin tavallaan siinä heti alla, mut silleen pysty suoraan alas. Mä en jotenkin saan otetta sit niihin, tai en niin kuin löytänyt. Niin sitten mä kävin vaan siihen niin kuin jalat ja takapuoleen pysty vaan saamaan sinne veteen. Niin en mä päässyt kokonaan nyt avantoon, mutta mä jään nyt saunomaan. Lämmittelee tää saunassa käynti tai jotain ajatuksia ja tuntemuksia pinnalle. Tuli ihan tosi onnellinen olo. Ja olen taas niihin kurssijuttuihin viestintää opiskelemaan. Vielä mökki-iltamiin, eli tekee ruokaa ja katsoa hyvää sarjaa. Ja sitten aamulla aikaisin maanantai. Musta on tullut niin asiallinen, semmonen kansalainen. No, mutta tää nyt toimii mulle aika hyvin. Saunan raikkaana testaan uutta mekkoa. Flamingoreissu. Niin sieltä me käytiin mun veljen kanssa vähän kattoo tuolta Uffilta vaatteita. Niin sieltä löytyi tämmönen kiva kesämekko. Niin tää voisi olla hyvä kokeilla tätä mekkoa vähän stailaa. Tämmönen pinkki, missä on palloja. Vaaleanpunainen, missä on nähnyt niinku pinkkejä palloja. Sano silleen. Jos sitten näin vaikka stailais täältä takaa, niin kun nää narut tänne.
ristiin ja sitten eteen asettiin. Mitä sanotte? Eikö se ole? No, jäädään odottelemaan kesää. Katsotaan nyt, kevät lähti karkuun. Ja milloin se kesä sit koittaa? Nyt aletaan tekemään ruokaa. Tai me ollaan tekemään ruokaa. Sehän sun tarvitse alkaa tekemään mitään. Sä voit vaan katsoa siellä. Oho, lähti kynnäs toi kynsilakan niinku puolet tosta on nyt lähtenyt. Nää pitäis kaikki ottaa pois ja tehdä uudet kynnet. Tai lakata. Tuostakin on lähtenyt. Minkä kohdalaiset kynnet tulee seuraavaksi? Ei se saa yhtään sanoa. Taitaa olla glitteriä mukana, että ehkä mä teen ihan glitterit vaan tohon. Jos tää loppuu tähän tää vlogi, niin sano sille, että mä rakastan sen. Mökiltä kuittaus. Nyt on testattu kesämekko. Kesämekko kautta mökkimekko. Mulla tuli jotenkin tästä mekosta koko aika mieleen tää mökki. Mökillä oleminen ja kesä. Takka tulille, ruoka tulille ja rentoutuminen alkakoon tai jatkukoon. Kiitos. Ja näkemiin. Mikä se on, kun sanotaan generous jotain ruoasta? Niinku nyt tässä on generous handful of coriander. Niin mikä se olisi suomeksi? Antoisa. Antoisa hyppysellinen. Onko sillä joku oikea suomennus? Antoisa, niinku generous. Joo, eli siihen sitten heitetään antoisa hyppysellinen korianteria ja sitten myös antoisa annospagettia, jonka päälle voi sitten antoisasti vielä laittaa tätä kastiketta. Tuleeko kastikkeeseen antoisasti vielä vyöneriä ja vegejuustoa ehkä? Ehkä vegejuustoa sen annoksen päälle. Joo. Tämä on alkuruoka siis. Tai siis tämmönen kokkausruoka. Maistetaanko? Antoisa. Siis tää on sitä, jos on ikävä lihaa tai juustoa vegaanina. Tämmöset pikku lautaset, mihin laittaa just sen luksuksen ripauksen. Eli siinä on kartanon salaatin kastiketta ja ihan kylmiltä tota Wöhneri ja Gouda Odlityd juustoa ja korianteri. Tässä on mun viimeisen illan ateria mökiltä. Täällä maistelee tätä ruokaa, mikä tässä nyt tuli valmiiksi. Mä heitin tonne sitä seitania. Eli tuolla on nyt sitä seitania. Vähän niinku semmonen niinku taco fiilis tulee tästä nyt vähän sen. Sitten spagettia ja siihen korianteri päälle. Olisiko hyvä laittaa vielä toi tomaattimurska? Laitetaan vaan. Ja sit vielä toi oregano tai se pizzamauste. Jep. Ja kauramaitoa menee sinne myös. Jos mä yhden vinkin sanon teille kasvisten ystäville, niin kun kokkaatte kasviksia, niin mulla on vaan tullut mieleen tämmösiä asioita, että jos ajattelee, että syö kasviksia, niin ei kannata ajatella, että syö pelkästään niin kuin semmoista kasvikset yhteen mössöä ja siinä se, niin kuin, että niissäkin on niin kuin jokainen oma lajinsa ja raaka-aineensa on niin kuin oma niin kuin sfäärinsä. Vaikka kaali, niin siitä niin kuin tavallaan, no miten sen nyt sanois? Että kun tekee yhtä ruoka-ainetta, tois sen yhden jutun maut silleen ominaisuudet niinku unlokkaa ne, eikä tarvi heittää kaikkea silleen samaa. Voi jos haluaa, mutta se, että se askel niinku menisi tavallaan taaksepäin eikä eteenpäin, siinä mielessä tämän askel taaksepäin, että mikä on tämän raaka-aineen potentiaali, ja se niinku vietäisi silleen huippuunsa tai silleen kehitettäisi. Että jos haluat, niinku mulla on periaatteessa se taktiikka, että joku yksi perunariisi tai pasta tai joku semmonen, sitten joku proteiinihomma tai joku semmonen vähän niinku tuhdimpi, ja sitten yksi niinku vihanne siihen ajatuksena kaveriksi, ja sitten rakentaa se ruoan niin kuin annoksen siitä. Ja tuo sen yhden vihanneksen ne omat maut silleen oikein niin kuin just huippuunsa. Tämä ruoka ei ole nyt mikään sellainen hyvä esimerkki tähän, mutta tästä tuli tämä mieleen, kun tämä on sitten taas esimerkki, mihin saattaa alkaakin heittää yhtäkkiä vähän kaikenlaista. Mutta tähän ihan hyvin voisi heittää vielä lisää jotain, vaikka porkkana raastetta. Sitten taas tänne heittää niin kuin kaiken maailman kasvikset, niin se taas ehkä minimoi sen optimaalisuuden. Jos olisi vaikka, sanotaanko, että olisi vaikka kesäkurpitsaa lisäksi, niin suosittelisin ehkä niin kuin jopa viipaloimaan sen kesäkurpitsan tai jollain tavalla niin vaikka puoliksi keskeltä paahtaa sen, niin se olisi niinku semmonen niinku lisä, mikä tuo sitten taas volyymi tähän koko annokseen. Jos sä vaan pilkot sen kesäkurpitsan heidät tänne, totta kai sä saat tähän kastikkeeseen sit volyymiin. Niin tavallaan sä et saa sen kesäkurpitsan omiin makuja sieltä niinku just silleen potentiaalisesti niinku niin vahvasti esille. No, nyt täys maistaa tätä. Saadaan maistaa. Mitä sanot? Onko hyvä? Ai, lisää jotain suolaa vai? Aa, no, ootas kai pitää sit lisätä vähän suolaa. Oho, se on tulista. Se on tulista. Nyt laitetaan kyllä toi tomaattimuska sinne myös. Tänään on vähän ollut semmonen niinku slightly struggling. Avantoa tehdessä oli kyllä niinku vielä silleen, ja siellä on tuo uudessakin, niin oli vähän silleen high key struggling. Nyt tomaattimurskat tonne. Maistetaanko?
No niin, se pizzamauste. Tää on valmis. There we have it. Nauti yksin, nauti yhdessä, nauti kunhan nautit. No kiitos, että olet katsois nyt tän osion tätä seuraavaa vlogia. Katsotaan mihin tää nyt sitten kuljettaa meitä taas jälleen tää matka. Ja yes. Valmiiksi ruoka-asetus tässä kuvauksessa. Tää kamera selkeästi tietää mitä mä aion kuvaa. Jee. Akku näyttää olevan vähissä. Aika siis levätä sekä minun että kameran. Nyt täällä on vielä kauramaito, niin oi jättä, eikö se ole ihana tämmönen vähän kermainen. Nyt vielä viimeinen makutesti. Tähän tulee vielä toi korianteri sitten tuohon annoksen päälle. Mutta viimeinen makutesti. Just tähän syystä se maistuu vähän jouluisella. Mä laitoin kaneliin myös tänne. Makuun kohillaan. Mä jopa sanoisin, että siis tää kuulostaa ehkä nyt väärälle, mutta että jos tähän laittaa ketsuppia sen annoksen päälle, niin musta tuntuu, että se on just niinku se, mikä vielä löytää sen niinku pisteen iin päälle. Ja if you know me, you know, että ketsuppi spagetti annoksen päällä on aivan siis jos se on mahdollista, niin se on aivan mahdollista. Siis se on taivaallista. Niinku lapsuus forever, semmoista. Niin, hei. Voilà. Annos kasassa, viime silausta, ripausta vailla. Ja näin. TV-si on lämmintä. Annos on valmis. Käykäämme siis joulun viettoon kuusin kynttilöin. Mä oikeutan itteni vielä niin nyt on viimeiset hetket, kun voi laulaa joululauluita tai soittaa niin pianolla, koska on lunta. Mut sit kun ei oo enää lunta ja haluat, että kevät tulee, niin ei kannata enää soittaa joululauluja, vaan sit kannattaa odottaa marraskuun loppuun tai lokakuun loppuun. Jos haluat marraskuun alussa jouluhommat, niin sitten sä oot tosi basic. Joten kannattaa aloittaa joku lokakuussa tai syyskuussa, mut sit sä oot niinku basic hullu. No ei nyt kai. Kuhan juhlit joulu, no ei nyt kai. Mulla on ruoka niinku tämmönen hyvinkin perinteinen italialainen päivällinen, missä tulee siis leipä mukana. Tää on tuore, just leivottu. Tuore, ite leivottu leipä. Joo. Moi, uusi päivä. Ja ei niinku älyttävästi paljon lunta enempää. Kohtelen tätä videosarjaa nyt niinku mun päiväkirjaa. Tää on mulle vahva tämmönen pikku vinkki tähän väliin, että puhun sulle kuin päiväkirjalle tai kavereille. Alunperinhän mun, miksi mä oon alkanut lataa YouTube-videoita, mitä mä oon tehnyt, niin oli siksi, kun mä olin siellä vaihto-oppilaana. Ja sitten mä halusin yhdellä kertaa lähettää ihmisille kuulumisia ja sellaista tietoa, niin kuin, että miten mulla menee tällä. Niin sit kun mä tein videoita, niin sit se oli jotenkin tosi helppo keino saada ihmisiin tai kokea sellaista yhteyttä. Hyvää huomenta, suomi hyvin pyyhkii. Valvoin melkein koko yön, mutta en ihan kuitenkaan. Joo, se on nyt sit vissiin niin, että ei tehnyt mieli oikein puhua tänään kauheasti. Tonne kurssille, kun en mä oikeastaan silleen halunnut puhua mitään. Enkä mä tykkää, jos on semmoinen tunne, että niinku nyt pitäisi sanoa jotain. Ja mulla on nyt semmoinen aika tässä videoissa, että mä testaan ihan kaikenlaisia erilaisia konsepteja, erilaisia videoita, sen kummemmin. Kokeilen vähän kaikkea. Väliaille, enkä mene sinun.
olis valtaa. No kiitos, että katsoitte videon. Minkähän ollaan nyt sit päädyttykään tässä. En tiiä. Nähdään seuraavalla kerralla. Minä laulaa kallioille, enkä metsään.